Joonas Kuuksenvaaran konepalvelusta tervehdys. Täällä on melkoinen möyräkkä tulossa. Siitä huolimatta arvelin kuvata tästä, kun mulla ei ole tätä historiikkikalustoa ollut tässä määrin rivissään eikä tilalla kerralla niin kuin paikan päällä. Niin nyt vähän. Eli mulla on tosiaan harrastena ollut nämä Nuffield ja Leulan traktorit pitkä aika ja on Nuhvikerhon perustamisessakin vahvasti mukana ollut. Ja näitä nyt on kerääntynyt. Tässä on nämä tällä hetkellä tilalla liikekannalla olevat traktorit. Ja tässä on 245. Tämä on itse asiassa uusin tulokas. Ja tämä oli nettikonneessa tosi edullinen ja varsinkin kuntoonsa nähden, kun riisuvan kaiken sen paskan siitä päältä, mitä tähän oli viritelty. Vielä siinä tuossa on noita, mutta ne laitellaan myöhemmin. Tämä on tosi, tosi nätti kone. Tässä on Perkinssi moottori. Me on joskus luvannut, että tälle tilalle ei Perkinssiä tule, mutta kyllä tämä oli nyt niin nätti yksilö. Tässä on Orkis pakoputkikin ja kaikki. Penkki kaipaa uudistusta. Mulla on vielä noita Postromin P3 ja Takapin P3 uusia tuolla varastossa. Niin Perkins moottorinen junkkari ohjaamolla, niin kuin nämä kotimaiset on, ja hyvin, hyvin nätti siistikone. Siistikone sisustakin on todella hyvässä kunnossa. Tää on 45 heppana ja takapotku, niin kuin toi mallimerkintä sanoo. Sitten siinä vieressä on sitten taas tämä isoin Leulanti, eli toiset puhuu Ukko-Leulandista, 2100 7-7 vuosmalli. Tämäkin on kohtuu ryhdikäs, toki maali on kauhtunut. Pikkusen on peltiosia joku Kilikalilla aikoinaan maalannut. Ja tässähän on siis nostolaitteetkin ihan eri luokkaa, mitä näissä pienemmissä middleweight, eli keskiraskaissa koneissa. Täällä on apusylinterit ja ynnä muuta. Tässähän on Countin tekemät nämä taka-akselit. Vaihteistohan on Leulandin 10-vaihteinen ja sitten planeettavälitys niissä. Ja tosiaan ensimmäinen traktori, jossa on pilaripakoputki. Eli se menee tuosta kopialta ja tulee. Ei ole näkökentässä. Tämä on todella upea soundinen traktori. Etupainot tässä on mulla, mutta puuttuu vielä näitä kutosen painoja. Että jos jollakin on tiiossa, niin olen kiinnostunut. Muutama limppu. Sitten tilan ensimmäinen traktori, mikä on niin kuin minun oma, eli 460 Nuhvi. Tää on sillä legendalla loikkarilla. Ja niin sanotusti tuulen nopea ja 60 heppaa vakiona. Tässä on syöttöpumppu isommilla elementeillä, aikoinaan joku kunnostanut, ja tästä on dynotettu niin kuin 66,8 heppaa tapin päästä, eli siinä on reipas 70 kylästä moottorissa. Ja pikkunuhvi, 59 vuosmalli. Tää on Birminghamissa tehty, nämä muuthan on kaikki skotteja, eli Bathgatein tehtaan tuotteita. Ja tää on semmonen minun mönkijän korvi, että on tosi kiva, matala, helppo nousta. Ja se on kolme sylinterinen 2,55 litrainen BMC, tosi pehmytkäyntiääninen traktori. On edelleen niin kuin semmoinen tosiaan mönkijän korvike, että kerätään kiviä pellolta ja kaikkea semmoista. Tässä muuten nähdään hirmu hyvin tää Leulandin tarrojenkin kehitys. Eli toi 245 on noilla tummapohjaisilla tarroilla ja pikkulamppunen. Sitten tää on tää 2100, on jo niinku isolamppunen ja hoppeiset tarrat. Ja tosiaan tää on sitten tää 472 SQMS, eli Synchro Quiet Model Secura. Siitä tullut tuo SQMS, niin siinä on taas sitten noi punaiset raidat niinku sitä synkrolaatikkoa kertomassa. Sen näkee pienet raidat, mutta sen näkee jo etäältä, että traktorissa on synkronoitu vaihteisto. Tää on tosiaan ton melko uuden Palmsin mettäkärrin kanssa
mulla sitten tuolla Savota-hommissa tämähän on loistava maavarainen traktori. Muutenkin uhkuu menohaluja, iso pyöräinen, todella hyvä metsässä. Metsässä ja tosiaan tässä on tämä tanskalaisen Secura AS:n valmistama Explorer-ohjaamo. Nämähän siis tosiaan nämä siniset Securat, niin nämä valmistettiin vain ja ainoastaan Suomen markkinoille. Näitä ei ole muualla maailmassa, paitsi Briteissä yksi, joka jostain syystä on jäänyt laivasta sinne. Et kaikki muut Securat on sinisiä. Että tämmösiä. Ja 472 tosiaan tarkoittaa 4 vetoa ja 72 heppoa. Että tässä on nämä minun brittikoneet. Jos kysymyksiä tulee, niin tosiaan voin vastailla. Ja pitää yrittää tehdä tätä matskua näistä vanhuksista, niin tosiaan lisää. Ja kokeilen saada karhufestareille sitten loppukesästä niin nämä, ainakin osan kalustosta, niin paikan päälle. Ei kun morjes.